Silke huomaa ruohikossa kypsän mansikan. Varoitan noukkimasta sitä. Jos syö marjoja Jumalan puutarhasta, saa rupia huuleen. Asettaudun vatsalleni maahan, tuen kameran kantoon ja otan mansikan taimesta kuvan. Sommitelman taustalla näkyy kivestä veistetty arkku, jonka kantta enkeli nostaa. Vaihdan kuvakulmaa ja kerron kouluttautuvani valokuvaajaksi. Forwärts immer, rückwärts nimmer. Kuljeskelin keväällä kirkkomaalla. Kuvittelin, mitä ihmiset ajattelevat, kun viivät kukkia kummulleni. Siinä lepää mies, joka palveli virastoaan katkeraan loppuun saakka. Muistin Leon rohkaisevat sanat ja sanoudun irti toimestani. Enkeli katsoo arkun pohjalle. Sinne joutunut sammakko hypähtelee arkun sammaloitunutta reunaa vasten, mutta liukuu ja uudestaan takaisin. Se jähmettyy paikalleen, vain kaula sykkii. Silke pelastaa sen ruohikon vapauteen. Muurissa enkelin pää yläpuolella lukee kivikirjaimin. Die Liebe hört immer auf. Rakkaus loppuu aina. Sadan immer edestä on pudonnut en-kirjain. Hakattu irti.